siis tää Istanbulin lentokenttä on aivan valtava, yksi siisteimpiä lentokenttiä, missä mä oon ikinä käynyt. Tosi niinku kliini. Mä arvostan tämmöstä. Se on tosi tosi nätti. Tosi hieno. Pyöräilet se. Tosi kovaa. Jos oikeesti olisi fyrkkaa ja oikeesti haluis, niin tämmösen lentokentän saisi varmaan niinku illassa menemään yli milliin, koska nämä kaupat, mitä täällä on, kaikki Rolexit, Omega, Tag Heuerit, Gucci, Louis Vuittonit, niinku ihan kaikki. Niin jos oikeesti haluis ja olisi mahdollisuutta, niin tää saisi rahaa menemään. Mut sitten on kyllä tämmösiä niinku meidän tyyppisiä kauppoja kanssa, että kun paikallinen H&M, shortsit 5 euroa, paidat 5 euroa, niin tää on vähän niinku enemmän meidän maku. Mä en oo oikee tommonen. Mä onnistuin jotenkin kadottamaan Maijan. Mä en tiedä, ootteko te koskaan miettinyt sitä, että miksi lentokentät oikeesti on näin hienoja. Niin kun sä vierailet jossain maassa, niin lentokenttä on se ensimmäinen paikka, missä sä käyt. Ja se on se ensivaikutelma, minkä sä saat siitä maasta, missä sä vierailet. Joten se on hyvin tärkeää, että nämä lentokentät on tosi niin siistejä. Mä en tiedä, ootteko te miettinyt tota. Mä oon miettinyt sitä joskus. Ja nyt tekin ootte miettinyt sitä. Olkaa hyvä vaan joo. Ja eletään muuten jännittäviä aikoja. Joku olisi kiinnostunut Kobaltista ja menee luultavasti ensi viikon alussa katsomaan sitä, jos Ronny on niin ystävällinen ja näyttää sitä hänelle. Mut luultavasti on, niin voi olla, että mä tuun niinku Kobaltin köyhempänä kotiin reissusta siitä. Ei se mitään, sit ostetaan jotain muuta. Tervetuloa Seychelleille. Nyt mennään ensimmäiselle hotellille, Hilton DoubleTree Alamanda. Jatketaan sieltä yölentä, vähän väsyttää ja niin poispäin, joten joo, nyt sinne. I wish you a lovely holiday. Thank you very much. Thank you. You're welcome, bro. Hei kaikki, perillä ollaan. Pikku tämmönen kiva huone, mä näytän sen varmaan jossain kohtaa teille. Maija meni altaalle, mä menen varmaan mukaan hetkeksi. Mä veikkaan, että me jatketaan vasta illalla tai huomenna, ihan sama milloin me jatketaan, koska mä haluan ottaa vähän rennosti. Me ollaan matkusteltu nyt 24 tuntia ja täällä on tosi nättiä, niin mä menen ottaa vähän iisisti. Te saatte kyllä kuitenkin niin kuin jatkaa katsoa tätä videota, koska teille tää jatkuu ihan nyt, mutta mulle tästä tulee pieni breikki. Jatketaan nyt breikki. No, I turned wrong. Left your heart torn. Is that what devils do? Eilen ei tehty oikein yhtään mitään, mentiin vaan makoilemaan altaalle hetken, sit mä oon editoinut tätä videota ja mä päätin eilen, että tänä aamuna mä kuvaan auringon nousua. Ja siis auringon nousun kuvaaminen on yksi stressaavimpia niinku asioita, mitä mä tiedän, koska niinku, mä en tiedä näettekö te. Mä oon kaatunut, kun aurinko nousee aika nopeasti. Sitten pitäis saada kaikki kulmat, pitäis mentää droneja, pitäis kuvata tällä kameralla, pitäis ottaa vähän kuvia filmikameralla. Sitten vähän niinku juoksee ja käy vähän niinku haavereita. Mut mä nautin auringon nousun kuvaamisesta tosi paljon, koska on tosi nättiä. Yleensä tosi niinku hiljasta, tyhjää, ei oo ketään niinku nurkilla. Että en mä niinku valita tämmöisissä maisemissa vähän niinku herätä aikaisemmin. Mä ajattelin, että nyt kun mä oon hereillä ja täällä on sali ja täällä on meri, niin mä käyn nyt vetämässä aamureenin ja sit luultavasti vähän uimaa sen jälkeen. Vaikka te ette ehkä haluiskaan, mutta te saatte nähdä kun mä reenään, koska täällä ei ole ketään nurkilla, niin mä voin ihan hyvin kuvata tätä. Siis mä tiedän, että jotkut tykkää reenaa, kun on tosi lämmin ja tosi kuuma, kun hikoilee paljon ja niin poispäin. Niin pakko sanoa, että nyt kun täällä on näin kosteeta ja varmaan 30 astetta lämmin, niin kun mä oon niinku ihan litin märkä, mä oon just tullut tänne. Mutta se tuntuu jotenkin hyvältä niinku lihaksissa, kun tekee. Kyllä mä ymmärrän teitä. Kelit ei ole ehkä ihan parhaimmillaan tällä hetkellä, mutta kello on jotain 7, niin ei se nyt hirveästi väliä. Mut niinku,
vaikka aurinko ei paistakaan, niin pakko sanoa, että mä en kyllä keksi mitenkään niinku parempaa tapaa aloittaa aamua kuin tällä. On nättiä. Mä voisin antaa teille tämmösen hyvin nopean pikaisen tuurin tästä niinku hotellin allasalueelta. Eli mun takana löytyy spa ja sali. Mun takana näette allasalueen. Infinity Pool, tosi nätti, just niinku meren äärellä, tykkään. Altaalta 20 metriä rantaa. Ja sit altaalta 10 metriä tonne päin löytyy aamiaispaikka, ravintola. Momentti. Ärsyttää. Heissan. Aamupalat syöty. Mä syön ihan älyttömästi liikaa jotain Nutella pannareita. Mä editoin tätä videota vähän töitä. Maija meni taas altaalle, mä menen varmaan hänen seuraan. Joo, mut jatketaan sekunnin päästä. Siis mä en tiedä, näettekö te yhtään mitään, koska täällä on, sit se on niin haastavaa vloggailla tämmöisissä olosuhteissa, kun täällä on niin saatanan kirkasta. Siis vähän niinku liian nätti keli. Tää hotelli edessä oleva ranta on aivan törkeä. Siis te olette varmaan saanut nähdä jotain matkua tässä nyt jo, mutta pistetään vähän lisää. Sit paikalliset on täällä bilettömässä. Tää on kiva fiilis. Tosi nättiä. Ja mulla ei oo tällä hetkellä 5 000 kameran mukana täällä vedessä. Jos Kalle ja Abbe kysyy. Kaikki on niinku, kaikki on jees. Nää kallion muodostelmat on tosi siistejä. Seychellit on tosi niinku tunnettuja just näistä, että näitä on kaikkialla pitkin saarta. Kaikki kalliot näyttää tolta ja ne on aika erikoiset mun mielestä. En mä tiedä teistä, kertokaa te. Hei, niin te jos te olisitte vähän hiljaa, mä yritän kuvaa YouTube-videoa tässä. Hei, komien, försök nyt. Siis nämä linnut on aivan sairaita, tässä ei ole mitään järkeä. Tää hotelli, missä me yövitään nyt tällä hetkellä, niin me yövitään tässä 3 yötä. Eli tää on nyt toinen ja huomenna on viimeinen päivä täällä. Meillä annetaan auto ja päästään vähän ajelmaan ympäri saarta. Tiistaina mennään seuraavalle hotellille ja se seuraava hotelli on meidän niinku lemppari. Ja siis tää hotelli, missä me yövitään tällä hetkellä, tässä ei ole mitään vikaa, me tykätään tästä erittäin paljon. Kuten te näette, niin tää on niinku tosi siisti. Seuraava hotelli, mihin me mennään, North Home, siellä yövitään kans 3 yötä, niin se on oikeesti, se on next level. Jos teillä on jotain kysymyksiä liittyen nämä hotellit, miksi me saadaan yöpyä täällä, mä oon puhunut siitä paljon niin kuin toisissa videoissa, voitte mennä myös katsoa niitä. Mutta jos teille herää jotain kysymyksiä, niin pistäkää kommentteihin, niin mä vastaan tota noin seuraavassa videossa. Tästä videossa piti tulla pidempi kuin mitä se on, koska täällä on niin paska netti, niin mun pitää tänään päästä lataamaan sitä YouTubeen, koska muuten se ei kerkeä huomiselle kello 6. Joten seuraava video tulee olemaan vähän pitempi, 10-15 minuuttia ehkä. Ja sitä et kannata missaa, koska me mennään, kuten mä mainitsin, sille seuraavalle hotellille ja se on oikeasti tosi kova. Mutta jos oot kattonut tähän asti, tykkää videosta, tilaa kanava ja nähdään torstaina.